Pienet kunnat ja kitukasvukeskukset myyvät nyt tontteja halvalla. Tontin omistajaksi voi päästä muutamalla eurolla. Kaikkien ei kuitenkaan tarvitse osallistua alennusmyyntiin. Joillekin tontille löytyy ostaja, oli hinta mikä tahansa. Tämä talo tontteineen kuului eräälle vanhalle rouvalle, joka menehtyi puolisen vuotta sitten. Perintösotkujen jälkeen perilliset laittavat tontin myyntiin. Talo oli perinteistä rintamamiestyyliä, eikä sillä ollut juuri arvoa. Perilliset silti tajusivat, mikä tontin arvo on. Tontti sijaitsee hyvällä paikalla ja sillä on rakennusoikeutta riittävästi. Loppujen lopuksi myynti-ilmoitukseen laitettiin hinnaksi 460 000 €. Kaikkien yllätykseksi ostaja löytyi. No, nyt lupa-asiat ovat etenemässä päin ja naapurilta on jo kysytty suostumusta talon purkuun ja uuden rakennukseen. Kai joku näilläkin hinnoilla voittoa vielä tekee. Myyntivaiheessa talo oli hyvin riisuttu, eikä se oikein sisältänyt mitään mielenkiintoista. Ikkunatkin oli varmaan myyty eteenpäin. Perikunta oli toiminut tehokkaasti maksimoidessaan hyödyn.